Tervetuloa kuudennen Renta Future TV-jakson pariin. Minä olen Team Renta-urheilija Ella Junnila ja tässä vieressäni on Kristiina Mäkelä. Tänään puhumme digitalisaatiosta. Pelastaako se vai tuhoaako se alan? Tervetuloa minunkin puolestani. Meillä on tänään täällä asiantuntijoina Joel Särkkä, tietohallintojohtaja Renta Groupilta, Henri Pirkkalainen, associate professor Tampereen yliopistolta ja Kaari Nars, puheenjohtaja IPAFilta ja toimitusjohtaja Dinoliftiltä. Mennään katsomaan tämän päivän aihe. On sanottu, että rakentaminen on yksi vähiten digitalisoituneita toimialoja. Tämä asia on muuttumassa, paikoin jopa hyvin nopeasti. Nykyisin myös rakentamisen keskustelussa heitellään ilmoille hienoja termejä, kuten tekoäly, koneoppiminen, big data, asioiden internet, virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus. Asiantuntijapiirien ulkopuolella ollaan eniten kiinnostuneita arjen todellisuudesta. Tekeekö etenevä digitalisaatio omasta työstä helpompaa, vaikeampaa vai kuten joku saattaa pelätä, jopa tarpeetonta? Renta Future TV:n kuudennessa jaksossa yritämme ottaa selvää siitä, missä tänään ollaan ja mihin olemme rakentamisessa ja konevuokrauksessa matkalla digitalisaation suhteen. Onko käynnissä vallankumous vai hidas ja asteittainen kehitys? Aloitetaan muutamilla nopeilla lämmittelykysymyksillä, joilla päästään sisään tähän päivän aiheeseen. Niin nimetkää yksi sellainen asia digitalisaation ympäriltä, jota olette tällä viikolla miettineet. Tällä viikolla me ollaan tätä vuoden loppuun kohden lähestymässä ja suunnitellaan ensi vuoden tekemistä, niin yksi iso asia omalla pöydällä on ollut fokus, mikä meidän fokus digitalisaation osalta on. Valtavasti lähtöjä ja mielenkiintoisia asioita, mutta missä fokus pitäisi olla ensi vuoden aikana on ollut mun pöydällä? Haluaisin nimetä virtuaalitodellisuus, koska meillä oli just pari päivää sitten tutkimuspäivä virtuaalitodellisuudessa. Mielenkiintoista. Mainitsen omasta elämästä. Älykello mun laturi on kadoksissa ja mä en tiedä, miten hyvin mä nukun. Eli hirveä ongelma, mutta yritän pärjätä. Se on ajatus, johon me kaikki varmasti pystytään samaistumaan. Jos teidän pitäisi nimetä yksi helppo ja tehokas digitalisaation keino tai ratkaisu, niin kuin semmoinen matalalla roikkuva hedelmä, johon rakennusalan pitäisi tarttua, niin mikä se olisi? No, helppo asia nyt tietysti on etähallinta tai seuranta, jolloin pystytään tiedetään missä koneet siinä koko meidän kalustossa liikkuu ja menee. Eli se nyt on pieni asia, jonka voi lisätä, niin helpottaa sitä tekemistä vuokraamoissa ja myöskin meidän tyyppisessä yrityksessä, niin saadaan helpommin asiat hoitumaan. No, aika vaikeaa aina tiivistää, mutta ehkä voisin mainita data-analytiikka ja tiedolla johtaminen. Kyllä, itsellä. Mä en tiedä, onko se niin helppo. Se on helppo sanoa, mutta läpinäkyvyyden lisääminen työmaalla, jotta ymmärrettäisiin, mistä puhutaan ja teknologiat keskustelisivat keskenään. Eli läpinäkyvyyden lisääminen. No mennään sitten vähän laajempiin aiheeseen. Eli nyt saa tulla vapaatakin keskustelua, mutta saatetaan puhua tämmöisestä digitalisaation vallankumouksesta ja puhutaan vähän siitä digitaalisesta tulevaisuudesta tai oikeastaan nykyisyydestä, niin miltä tämä näyttää teidän asemasta käsin ja mitä se on? Mä voin alkaa vastata ensimmäisenä tähän. Vallankumous itsessään tulee mieleen, että se on yhden yön aikana tapahtuva suuri muutos ja oman kokemuksen perusteella se ei ole näin. Meillä ei ole digiloikkaa, me ei loikita minnekään, meillä ei ole yhden yön aikaan tapahtuvaa vallankumousta, vaan tämä on valtavan pitkä prosessi, jossa otetaan valtavasti askelia, muutetaan toimintatapoja, tehdään uutta teknologiaa, sovitaan yhteisiä pelisääntöjä ja kaikki nämä valtava määrä yksittäisiä tapahtumia tulee sitten kollektiivisesti muovaamaan sitä meidän todellisuutta, joka me jaetaan ja jossa me operoidaan. Mä uskon itse, että meillä on pitkä prosessi ja me ollaan tämän pitkän vuosia kestävän vallankumouksen vielä suhteessa alkuvaiheessa, kun miettii, mitä kaikkea siellä voi tulevaisuudessa olla, mutta mä en välttämättä digiloikkiin tai yhden yön aikaan tapahtuviin vallankumouksiin tämän asian osalta usko. Se olisi hienoa, jos olisikin asiat menisi läpi yhden yön aikana, mutta tämä tuntuu pidemmältä prosessilta mun perspektiivistä. Joo, mä olen samaa mieltä tuossa, ja
paljonhan käytetään sitä sanaa transformaatio, ja sehän on semmoinen niin kuin hidas transformaatio, eli muutos. Ja kyllähän se vaatii meiltä kaikilta semmoista niin kuin muutosta, muuttumista ja niin kuin kehittymistä siinä, miten me tehdään asioita arjessa. Meillä tällä hetkellä on se tilanne, että meillä on hyvin paljon eri järjestelmiä meidän yrityksessä, ja näitä pitää nyt sitten saada, näistä pitää saada luotua semmoinen keskenään keskusteleva ekosysteemi, joka ikään kuin rikastaa sitä kaikkea dataa, mitä siellä on eri järjestelmissä. Eli pitää yhdistää niitä, ja sehän tarkoittaa, että meidän pitää myöskin oppia hyödyntämään ja tekemään asioita vähän eri tavalla. Niin mun mielestä pitää lähteä aina sieltä niin kuin tekemisestä, eli mitä me halutaan saavuttaa, ja sitten se digitaalisuus sitten pitää meitä auttaa saavuttaa ne päämäärät. Ehkä jatkena tuohon, mä teknologia käytän tutkijana vähän vierasta aina näitä sanoja, vallankumous tai onko se sitten transformaatio, digitalisaatio. Mikä voisi olla parempi sana? No ehkä tässä päästään ehkä siihen, että jos mietitään just tässä, että tulee muutos siihen, miten tehdään työtä tällä hetkellä, ja jos otetaan huomioon, että parinkymmenen vuoden aikana on tapahtunut melkein toimialalla kuin toimialalla, että nyt on vaikeampi löytää tehtäviä, missä teknologia ei jollain lailla olisi läsnä, niin siinä mielessä ehkä voi ehkä olla oikeutettua käyttää sitten tämmöistä sanaa vallankumous tai transformaatio, vaikkakin ollaan alkutekijöissään, mutta ehkä siinä mielessä voidaan ehkä käyttää tuota termiäkin. Joo. Tämä kuvasit, että tämä vallankumous ehkä perinteisessä mielessä, että se tapahtuu yön yli, niin millaisia tekijöitä siihen sen vallankumouksen taakse tarvitaan, että onko ne semmoisia lainsäädännöllisiä tekijöitä, lähteekö ne kuluttajista, millainen niin kuin vaikutus markkinoilla on, että mistä se kokonaisuus koostuu teidän mielestä? Ja kuka on se alullepanija? Mikä se alullepanija on, vaikea yksilöidä. Ehkä ihmiset on mukavuuden halusia. Ihmiset haluaa, että asiat on yksinkertaisia ja helppoja ja saatavilla. Ja mikä on helpompaa kuin suorittaa monet sun arkirutiineista sun älypuhelimen kautta. Kuinka usein me käydään enää pankissa tänään versus hoidetaan asiat puhelimen kautta. Kuinka usein me käydään enää varaamassa lomamatkat aurinkomatkojen konttorista versus tilaamalla netistä. Et se on ehkä taustalla, varmaan tutkija voi vielä kompata tähän, mutta on se ihmisluonne, joka haluaa yksinkertaisuutta, haluaa tehdä asiat helpoksi itselleen. Ja tämä sitten tarve näyttäytyy yhtiöiden tarjoamina palveluina. Mekin konevuokraamoon lanserataan valtavasti digipalveluita, koska tämä on se suunta, mitä me nähdään, että ihmiset haluaa tehdä meidän kanssa, olla meidän kanssa käymisessä, kommunikoida meidän kanssa ja haluaa asioista läpinäkyvämpiä. Ehkä yksi, mikä korostuu monesti tälle varsinkin uudempien teknologioiden kanssa, että helposti lähdetään ajattelemaan se teknologia edellä, että mitä se teknologia mahdollistaa, mutta kyllähän jos katsoo mitä tahansa teknologiaa, sitä, että miten käyttäjät, ihan kansalaiset, työntekijät, miten ne hyödyntää, niin kyllähän se lähtee niistä konkreettista tarpeista, mitä käytännöstä tulee, eikä niinkään, että se teknologia ohjaisi. Tämä on ehkä monesti sellainen ongelmallisuus, mihin vähän liikaa juututaan, että okei, onko se nyt tekoälyä tai ohjelmistorobotteja tai lohkoketjuja tai virtuaalitodellisuutta. Mietitään vaan, että mitä tämä teknologia tekee ja voidaanko sitä käyttää, mutta pitäisi lähteä aina vaan enemmän sieltä käyttäjän näkökulmista. Joo, ja ehkä se me kuitenkin me ollaan kaikki ihmisiä ja organisaatiossa on niin tai yhtä monta erilaista ihmisiä kuin on ihmisiä, joilla on hyvin erilainen kyky tavallaan sisäistää ja kiinnostus eri teknologioihin. Eli kyllähän juuri näin, että se niin kuin lähtee siitä, mitä sen henkilön pitää saavuttaa ja saada aikaiseksi ja sitten ehkä se lisääntynyt tieto, joka tälle henkilölle ruutuun ilmestyy, niin sen avullahan henkilö voi ehkä sitten oivaltaa, että okei, nyt mulla on tämä tieto, niin nyt mä voisin tämän tehdäkin helpommaksi minulle, että mä voisin tehdä mun työn tehokkaammin ja nopeammin, eli silloinhan se adoptaatio, niin kuin, että sitä adoptoidaan sitä uutta teknologiaa, niin menee nopeammin, kun se lähtee siitä henkilöstä liikkeelle. Onko tuo yhden esimerkin tähän? Mielestäni se, että pitää olla toki niin kuin konkreettisia näyttöjä, että mitä esimerkiksi joku uusi
työtapa, uusi teknologia voi mahdollistaa, koska kyllähän jos me pelkästään aina kysytään ihmisiltä, että mitä ne tarvii, niin mehän aina vaan oikeastaan tiedetään, mikä on meille ilmiselvää, mutta vähän niin kuin kun tuli autot markkinoille tai tuli ensimmäiset älypuhelimet tai ylipäänsä tekstiviestit, eihän me ymmärretty, että mitä hyötyä niistä voi olla ja yhtäkkiä niin kuin miten ihmiset kommunikoi muuttui totaalisesti ja sen jälkeen vasta pystyi alkaa miettiä, että hei, voisiko tällä olla jotain työkäyttöä tai muuta, että siinä mielessä pitää ehkä olla joku näköinen sellainen kombinaatio, että konkreettinen tarve, on se sitten liiketoiminnallinen ongelma tai joku, mutta samalla jotain niin kuin esimerkkejä, jotain ehkä ryhmiä tai ihmisiä, teknologiaa, tämmöisiä kokeilijoita, jotka on vähän etukenossa hamuamassa, että mitä uutta me voitaisiin tehdä. Mun mielestä ehkä muuto ei mun oikein kehittymistä tapahdu, jos ei ole semmoista tietynlaista uskallusta kyllä, testata kyllä. Uutta. Ja tuossa käytännön esimerkki, jos käytetään meidän konevuokraamisen prosesseja ja dinoja esimerkiksi. Meidän asiakkailla oli tarve ensin, että haluaa tietää paljon niitä dinot maksaa vuokralla per päivä. Haluaa tietää, missä ne on ja käyttääkö he näitä dinoja vai makaako ne työmaalla käyttämättömänä. Me rakennettiin tähän kyvykkyys. Me kerrotaan paljon se maksaa, missä se on, onko se käytössä ja mahdollisuus palauttaa se. Ja sitten tulee meille takaisin kotiin. Me ymmärrettiin, että alkuvaiheessa meidän kaverit menee kynä ja paperin kanssa tarkistamaan koneita. Hetkinen, hei. Meidän pitää rakentaa tähän palautustarkistusprosessi. Okei, sitten menee huoltoprosessi. Ja nämä on niin kuin kaksi hyvin yksinkertaista asiaa. Mutta sitten kun puhutaan sen tavallaan sen näkymättömän arvon hyödyntämistä, oli se, kun me sähköistettiin meidän dinoja ja muun vuokrakaluston palautusprosessi. Me ymmärrettiin, että tähän tuo meille valtavan määrän tietoa. Me tiedetään, missä meidän koneet odottaa tarkistuksia, kauan meillä kestää tarkistaa, paljon niistä tulee meille kuluja, paljon meidän pitää niitä pestä. Ja sieltä alkaa se, niin kuin sen datan päällä alkaa rakentumaan se viisaus, tai miksi sitä haluaa kutsua. Ja hauskaa on nyt meidän työssä, aikaisemmin mainitsin fokuksen, niin monet asiat, joita me niin kuin nyt keskustellaan, oli meille skifiä 3 vuotta sitten, koska meillä ei ollut sitä datamassa, meillä ei ollut sitä tietoa, meillä ei ollut sitä näkyvyyttä käydä näitä debaatteja. Ja se muutos on tapahtunut niin kuin muutaman vuoden sisällä. Se on mielenkiintoinen nähdä, kuinka paljon tämä tulee kiihtymään, tämä transformaatio meidän toimialalla ja yleensäkin. Voiko ottaa vielä yhden esimerkin tuolle teknologian puolelta? Mun mielestä tuo on just se tahti, millä asiat kehittyy. Se on välillä jopa niin kuin pöyristyttävää niin kuin seurata vierestä. Paljon ollaan esimerkiksi niin kuin virtuaalitodellisuuden parissa. Niin kuin 20 vuotta sitten se oli just tietty nämä Gartnerin hypekäyrät, että ennusteet, että milloin se iskee läpi tässä teknologia. Se oli jo 20 vuotta sitten siellä Gartnerin käyrällä, ehkä aikaisemminkin 95 tai jotain jo, että tämä on tuloillaan. Mutta toisaalta kuitenkin vasta ehkä niin kuin viimeisen 5 vuoden aikana on tapahtunut sitten ne teknologiset mahdollistajat, että siinä alkaa prosessointitehot ja muut alkaa ergonomia ja muuto, että sillä, ja toki niin kuin internetyhteydet 4-5G muut, mitkä mahdollistaa, että me voidaan vihdoinkin hyödyntää sitä, mutta ihmisten asenteet ja näkökulmat niihin teknologioihin tulee yleensä melkein järjestään tosi paljon niin kuin viiveellä. Että se on mun mielestä tosi vaikea niin kuin ihan jo tutkijaporukan kanssa koko ajan pysyä kartalla, että hei, että nyt mitä tulee Applelta vaikka kohta tai esimerkiksi mitä niin kuin uusimmat iPhoneit mahdollistaa. No ihan niin kuin välillä pöyristyttä, että eikö se taas semmoista työtä, että mitä 2 vuotta sitten niin kuin tehtiin manuaalisesti. Tässä oli niin kuin iso konsulttiliiketoimintaa ja nyt tätä on automatisoitu. Nyt tämä voisi tehdä 3D-mallinnusta niin kuin lennosta. Mitä ihmettä? Että siinä on vaikea pysyä välillä mukana. Siinä. On, ja ei ihmiset pysy siinä perässä. Meillä on kyvykkyys laittaa virtuaaliset päähän ja mennä katsomaan, miltä työmaatila näyttää. Sä voit mennä katsomaan, miltä näyttää virtuaaliset päällä, kävellä työmaatilojen sisällä. Sosiaalitilat 25, toimistot 50 hengelle. Mutta kuinka suuri osa me käydään keskustelut virtuaalitodellisuudessa versus kuinka usein me lähdetään pohjapiirroskuvista PDF-nä, kun molemmat on mahdollisuuksia. Me edelleen puhutaan pohjakuvista ja PDF-istä, vaikka virtuaalitodellisuus olemassa. Se teknologia ei ole se pullonkaula niissä kyvykkyyksissä. Niin, joo. Mutta yksi ehkä pullonkaula, joka on lainsäädäntö, koska sen huomaa, että se on teknologia kehittyy niin nopeasti, että lainsäädäntöhän ei pysy perässä ja sitten ihmetellään, että hetkinen, että mitä tässä nyt tapahtuu ja ei edes tavallaan tiedetä silloin, kun se lainsäädäntö sitä valmistetaan ja sitten kun se tulee voimaan, niin se on jo vanhentunut monessa esimerkiksi. Tai jopa, että lainsäädäntö muuttaa sitten, miten voidaan minkälaiset pelisäännöt on, eli jotain yksityisyyden suoja, GDPR, niin kuin vaikka henkilön oman datan säilömisen ehdot sun muut, ja yhtäkkiä niin kuin pitääkin olla, että ennen ollaan tehty asioita näin, mutta yhtäkkiä pitää muuttaa toimintatapaa, koska GDPR esimerkiksi pakottaa siihen, että
kyllä sitä niin kuin jotenkin tuntuu, että sitä pitää olla koko ajan niin kuin hereillä poliittis mielessä ehkä lainsäädäntö, teknologian kehitys, mutta samalla se, että mikä siellä liiketoiminnassa tapahtuu, mitä muutoksia siellä ja ehkä kilpailutilanteessa. Kyllä. On. Ja tuo GDPR on mielenkiintoinen siinä, kun renta kasvaa Pohjois-Euroopassa tällä hetkellä. Mä oon katsomaan, puhutaan vaikka yksityisen suojasta, data protectionista, GDPRstä. Me operoidaan eri todellisuudessa Euroopassa kuin mitä Pohjois-Amerikassa, kuin mitä esimerkiksi Kiinassa. Meillä on kaikilla, tai Venäjällä, kaikilla on omat säädöksensä. Kaikkien säädökset mahdollistaa erilaisten kyvykkyyksien rakentamisen, jolloin me aletaan näkemään jo niin kuin maantieteellisesti, että tulee erilaisia ratkaisuja, tulee erilaisia applikaatioita, tulee erilaisia kyvykkyyksiä johtuen siitä, että se lainsäädäntö on kehittynyt eri maantieteellisissä niin kuin ratkaisu eri suuntaan, vaikka teknologia sinänsä on globaali tekijä. Tässä ehkä hyvä puoli mun mielestä siinä on, että pääsee ehkä myös syntyy jotain semmoisia kansallisia, ehkä toimialan sisäisiä jotain niin kuin tämmöisiä ekosysteemejä, mitkä ei välttämättä ole sitten jonkun ison Amazonin tai Microsoftin tai jonkun Googlen sanelemaa. Periaatteessa jos se on jotain, mikä lähtee ehkä niin kuin sieltä niin kuin omasta sisäpiiristä, jolla että nämä on meidän ehdot, millä meidän pitää toimia. Mun mielestä se taas on aika silleen voi tuoda tervettäkin näkökulmaa siihen, kyllä, mihinkä, että minkälaista liiketoimintaa pääsee kehittymään sitten teknologian ympärille. Kyllä. No, tässä on selkeästi niin kuin halua ja tarvetta digitalisaatiolle, mutta sitten siellä on varmasti myös vastarintaa ja jotakin uhkakuvia, niin mitä tällaisia te vielä, mitä ei tässä nyt mainittu, niin tulisi mieleen? No, voinko aloittaa? Mä ehkä tälleen laajemmin, josta taas tälleen teknologian käyttöönoton tutkimuksessa, mikä korostuu tosi paljon niin kuin huolimatta, että missä toimialalla tai mitä teknologiaa, niin aina uusi teknologia pitäisi ottaa semmoisena niin kuin tämmöisen muutosprojektina. Eli se on tämmöistä muutoksen hallintaa, mitä ettei vaan, että teknologia puotetaan johonkin työtehtävää ja sitten alkaa tapahtua hienoja asioita. Eihän se tapahdu silleen niin kuin tolleen kuluttajapuolellakaan, jos me heitetään appeja tonne vaan, niin 90% appeista tälläkin hetkellä katoo maailmankaikkeudesta, koska niille ei välttämättä ole silleen tilaa tai niitä ei osattu myyä. Mutta ehkä tuo on se vastarinnan jotenkin se kulminaatio, että jos ei ymmärretä, että minkä tahansa on se pien etäyhteistyötyökalu, Zoom, Teams tai se on virtuaalitodellisuus, mutta se pitää juurruttaa kuitenkin siihen, niin kuin siihen työn tekemiseen. Jos sitä ei tehdä ja jos ei kouluteta, niin silloin nämä jää semmoisiksi pelkästään, että niitä vastustetaan ja ne nähdään vain uhkakuvina. Kyllä. Mä en usko, että suuressa kuvassahan kaikki digitalisoituu. Kysymys ei ole muuttuuko se. Kysymys on milloin se muuttuu. Jos me katsotaan, miten finanssisektori on esimerkiksi digitalisoinut asiakkaiden kohtaamisen, me tullaan näkemään tämä. Tai miten ilmailu esimerkiksi jakaa tietoa, toimii yhdessä. Se tulee tapahtumaan. Siinä tulee olemaan niin kuin yksittäisiä haasteita, niin kuin mainittu, että se transformaation läpijohtaminen epäonnistuu. Ja totta kai meillähän uutisissahan on valtavasti raflaavia otsikoita, kun digiprojektit on epäonnistunut nyt. Tuomatta niitä erityisen miesille, mutta niistähän saa aina hyviä otsikoita. Jälleen niin kuin digihanke kaatui ja miljardia meni hukkaan ja toimitusjohtaja meni vaihtoon. Näitähän on, mutta se, niin kuin se, mä näen, että se niin kuin suuri muovaava voima siellä taustalla menee vääjäämättä läpi. Mutta ihan varmaan on epäonnistumisia uusiin kyvykkyyksien rakentamisessa tulee kommervenkkejä, mutta mä en näe, että niin kuin suuressa kuvassa olisi joku semmoinen, joka pysäyttäisi tämän muutoksen. No onko jotakin kuitenkin sellaista, mikä ei muutu rakennusalalla? Mä uskon, että ainakaan niin, työkoneita ei kyllä ihan nopeasti tulosteta tuolla työmaalla. Kyllähän meidän pitää rakentaa. Kyllähän meidän pitää korjata, meidän pitää ylläpitää, meidän pitää valmistaa. En mä usko, ehkä yksityiskohdat muuttuu, Siis prosessit muuttuu, mutta lopputuloksen pitää olla laadukas ja siinä ehkä miettii luonnonvarojen käyttöä tehokkaasti ja energiatehokkaasti, niin kyllähän meidän täytyy niin kuin, rakentamisen laadunhan pitää parantua kyllä se työn jälki siellä.
Eli kenenkään ei tarvitse olla huolissaan, että työt loppuisivat. Ihmisiä työt tarvitaan aina. Varmaan, mutta niin, roolit saattaa. Roolit muuttuu, niin. Siellä edelleenkin se ihminen, asiantuntija siellä taustalla, vaikka siinä olisikin teknologia isommassa roolissa jossain tehtävässä, mutta se on kuitenkin edelleen se ihminen, ja meillä on kuitenkin rajallinen kapasiteetti tuolla päässä, kuinka paljon me voidaan keskittyä siihen teknologiaan, ja että pitää löytää vaan uusia keinoja tehdä asioita. No rentalaki on selkeästi pohdittu, koska Renta kysyi asiakkaalta uutiskirjassa, että kuinka todennäköisenä pidät, että robotit vievät työsi tai että ammattisi lakkaa olemasta. Ja aika moni oli sitä mieltä, että ehkä näin voi käydä, mutta että aina tarvitaan myös niitä ihmisiä, noin puolet. Ja sitten noin 30% piti, että ei tämmöinen ole mahdollista, että kyllä ne työt säilyy, vaikka digitalisaatiota tulisi. Ja 7% piti, että kyllä tämä on täysin mahdollista, että näin käy. Herättääkö tämä vielä jotain lisäajatuksia? Mun mielestä tämä niinku teknologia tai digitalisaatio vie niinku työt. Mä en usko tähän narratiiviin. Jos katsotaan, minkälainen työvoima haaste meillä on löytää työvoimaa. Työn kuvat muuttuu, toimenkuvat muuttuu, teknologia tulee osaksi sitä työn suorittamista, mutta mä en jaksa uskoa tähän narratiiviin, että se työ niin kuin lakkaisi olemasta, että me ei tehtäisi enää sitä työtä, että me ei enää valmistettaisi, me ei enää tavallaan tehtäisi kaikkea sitä, mitä ihmiset tehdään. Se työ ottaa eri muotoja. Mun yksikössä meillä on useita ihmisiä, joilla on toimenkuvia, jotka ei ollut olemassa 5 vuotta sitten, niin titteleitä ei ollut olemassa, niin työtehtäviä ei ollut olemassa. Toimenkuvat muuttuu, mutta ei, mun on vaikea nähdä skenaariota, että missä se työ, niin kun, että työtä ei tarvitsisi enää tehdä. Niin ja kyllä varmasti esimerkiksi Nossin alalla, niin tietysti mietitään paljon turvallisuutta, kuten rakennusalalla yleensäkin. Se, että ihminen on korissa, se on yksi asia. Ehkä ihmisen paikka voi muuttua, että henkilö ei ole enää korissa, vaan on jossain muualla ohjaamassa sitä nostimen niin kuin operointia, mutta se työ täytyy kuitenkin tehdä, ja mä uskon myös siihen, että ehkä sitä ihmisen työtä helpottaa teknologia, ja että se ikään kuin nopeutuu tai että se sujuvoituu tai jotain tällaista, mutta kokonaan poistuu, niin en myöskään siihen usko. Tässä jotenkin herää se kysymys, että pysyykö koulutus perässä, että jos asiat muuttuu todella nopeasti, niin pysyykö siellä sitten ne koulutusohjelmat, tai sitten jos ajatellaan, että on jo vähän vanhempan polven tekijä ja hänen juuri se osaamistaito, niin korvautuukin sitten jollakin, että onko sitten siinä enemmän vähän se, että ei niin kuin ole ehkä semmoista valmiuttakaan sit sisäistää siinä vaiheessa, tai sitten kun nuoret tulee töihin, niin ne katsoo, että täällä on jotakin nimikkeitä, että ei mua tämmöiseen ehkä koulutettu, että pitääkö siinä sitten taas ehkä yritys puolella olla jotenkin? No teknologiahan pitää palvella sitä ihmistä, eli sehän pitää olla helppoa käyttää niin, että se on opittavissa työpaikalla, vaikka ei ole siihen koulutusta. Eli hyvä esimerkki on meillä esimerkiksi, me investoitiin uuteen laserhitsaus- ja leikkausasemaan, ja henkilöt, jotka sitä operoivat, jota operoidaan siis kokonaan niin kuin tietokoneen äärellä, niin he on entisiä hitsareita meillä. Eli heidän työ on muuttunut täysin, mutta lopputulos on kuitenkin sama. Se huomaa myös yliopistopuolella, että koko ajan pitää olla enemmän hereillä siihen, että semmoiset perinteiset tutkinto-ohjelmat pitää olla vähän nopeammin muokkautuvia ihan silleen, koska melkein toimiala kuin toimiala on tarvetta semmoiseen uudelleen kouluttautumiseen, ehkä juurikin, että työtavat muuttuu, tai sitten siinä tulee just jotain semmoista, että tehdään joku tekoäly tai jonkun muu analytiikka-avusteista työtä. Ei niinkään, että se niinku välttämättä korvaisi työtehtävää, mutta siinä pitää olla jotain uutta osaamista se aiemman työtehtävä parissa, ja sille, että miten siihen pystyy reagoimaan. Et sen seurauksena on syntynyt tosi paljon ihan Euroopan laajuudella, itse Amerikassa ja Australiassa muuallakin tämmöistä ajattelua, tämmöisiä niin kuin enemmän micro-credential, tämmöisiä lyhyitä osaamistarjontaa, lyhyitä kursseja. Täydennyskoulutusta, mitä pystyy mahdollisimman ketterästi sitten niin kuin ottamaan ja näyttämään myös se osaamisen sitten työnantajalle. Kyllä, ja tuossa on, kun puhutaan koulutusmuutu, meillä ei ole konevuokraa ja
koulutusta olemassa. Eli meillä ei ole konevuokraa yliopisto, joka valmistaisi meille konevuokraa, vaan me otetaan työvoimaa erilaisilta muilta toimialoilta, jotka operoi lähellä meidän tekemistä. Ja me nähdään siinä, että meillä on valtava määrä tietoa meidän henkilöstöllä. Meillä on valtavasti eri artikkeleita myös siinä lisäksi, jota me vuokrataan asiakkaille ja sinne tulee takaisin kotiin. Ja mä palaan takaisin mun rakkaaseen prosessiin, joka on palautustarkistus, jota me tehdään valtavasti. Palautustarkistus on, meillä tulee valtavasti erilaisia koneita kotiin. Se voi olla porakone tai se voi olla valtavan korkea puominostin tai se voi olla kaivinkone. Ja se, että sä pystyt palautustarkistuksen tekemään laadukkaasti, vaatii valtavan määrän tietoa. Ja me nähdään, että nämä meidän digikyvykkyydet auttaa meidän henkilöstöä siinä, että me voidaan rakentaa ne prosessit, ne vaiheet niin, että me pystytään suhteessa laajempi osa meidän henkilöstöstä pystyy tekemään se ammattimaisesti sen yksittäisen prosessin, kun heillä on tavallaan step by step -ohje. Mitä teet nyt? Nyt tarkistetaan nämä elementit, kato öljyt, kato hydraulit, kato akkujännitteet. Me nähdään, että tämä teknologia enemmänkin mahdollistaa, että me voidaan voimauttaa, että meillä on suhteessa suurempi osa meidän työvoimasta tekee laajempaa osaa niitä työtehtäviä, koska me voidaan tarjota se informaatio sille yksittäiselle työn suorittajalle, kun se on hänelle relevanttia. Just näin, se on erittäin hyvä pointti, että muutenhan meillä on, jos meillä on 10 eri tekijää, niin on 10 eri mielipidettä siitä, että mikä on hyvä laatu tai mikä on hyvä, niin kuin, mikä on oikein tai väärin tai mikä on niin kuin, melkein. Eli tässä niin se saadaan tasaiseksi se tekeminen ja me tiedetään, että se on tehty juuri sillä tavalla kuin pitääkin. Kokemus, asiantuntijuus, liiketoiminnan ymmärtäminen, niitä on aika vaikea lähteä korvaamaan suoraan esimerkiksi jollain tekoälyllä, vaikka tietenkin ajan saatossa voi olla, että tulee vielä älykkäämpiä järjestelmiä ja muuta, mutta ei se koskaan tule poistamaan sitä, niin kuin just sitä semmoista kunnon tietämyspohjaa, mitä sulla on näkökulmia. Ja vaikka semmoinen, että käydään keskustelua, löydetään uusia jotain ihan ideoita saadaan, että miten työtä tehdään, niin ei nämä asiat tule varmasti poistumaan. Kyllä. Ja tuossa se on tosi mielenkiintoinen, kun puhutaan 10 tekijästä, 10 käsityksestä laatua. Voidaan puhua vaikka rentalla 10 toimipisteestä ja 10 käsityksestä, miten tehdään asioita. Mutta kun me digitalisoidaan se polku, niin me nähdään, että mitä tapahtuu toimipisteellä Y. Minkä takia heillä on suhteessa nopeammat palautustarkistusajat. Miten he johtaa omaa toimintansa toimipisteellä. Miten he saa kaluston nopeammin vuokrakuntoon. Ja kun me ollaan digitalisoitu se prosessi, me voidaan katsoa, se tuo meille sen tiedon, sen insightin, että mihin meidän pitää tarkistaa, jos meillä on 10 toimipistettä ja 10 tapaa tehdä töitä, me voidaan tiedostaa, että toimipiste numero 2 on se toimipiste, mitä meidän kannattaa katsoa ja miettiä, että mitä te teette, ketä teillä on, mikä teidän prosessi on. Ja silloin sitten taas hyvin ihmisläheistä, että mitä meidän kannattaa lähteä parantamaan, mitä siellä onkaan siellä tapahtuu, mitä kannattaa lähteä kehittämään. Ei se ole vaan niin kuin dataa, mitä tulee päätöksenteon tueksi. Juuri näin. Parempia päätöksiä pystyy tekemään ja parempaa työtä. Juuri näin. Jos katsotaan vähän optimoida, niin miten vältetään se, ettei myöskään ylioptimoida ja tehdään prosesseista siten herkkiä häiriöille? Meillä on varmaan globaalit toimitusketjut, varmaan Tiina edustaja voi spekuloida tätä. Niin, siis kyllähän meidän kaikkien niin kuin intressissä on se, että kaikki tieto ja tavara ja ihmiset on oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja sitähän me kaikki siihen pyritään. Tämä on kyllä ollut semmoista aikaa, jolloin on jouduttu ikään kuin, tai varmaan on niin kuin opittu paljon viimeisen parin kolmen vuoden aikana sitä, että miten meidän kannattaa tavallaan niin kuin, yhteistyössä ihmiset ja järjestelmät ja kaikki toimia, että saadaan saadaan se tavara oikeaan aikaan oikeaan paikkaan, eli mut tässähän on niin kuin meidän näkökulmassa niin kyllähän tässä on tilanne se, että meillä on niin valtavasti tietoa, mutta se täytyy vaan ikään kuin saada siirtymään järjestelmien välillä ja välillä myöskin ihminen ymmärtämään, että mitä se minulle tarkoittaa. Silloin siinä saadaan optimointia tehtyä ja jatkuvaa parannusta pienin askelin. Kyllä, se on se, mitä me nähtiin, koska meidän koneoppimismallit ja meidän toiminnan optimointi perustuu historian katsomiseen.
ja siinähän korona oli aika mielenkiintoinen poikkeama, koska ei meillä ole kirjoitettu historiaa, mitä tapahtuu, kun tulee globaali pandemia, miten se vaikuttaa meidän tekemiseen, miten se vaikuttaa meidän prosesseihin, miten se vaikuttaa meidän käyttäytymiseen. Et siinä meidän niin kun suhteellisen hyvin hiottu prosessi vähän niin kun tippui tyhjän päälle, koska me katsottiin tilannetta vuosi sitten ja tämä näyttää erilaiselta. Mitä nytten? Ja voin kuvitella, että miten globaaleissa toimintaketjuissa vaikutus on ollut 10-kertainen tai 100-kertainen, koska useinhan meidän mallit perustuu siihen, että me katsotaan, miten me ollaan suoriuduttu historiassa ja me tehdään analyysi sen perusteella, miltä tulevaisuus näyttää sinne vähän maustetta sekaan. Että se on ollut, korona on ollut mielenkiintoinen oppimisketju tai oppimisvaihe digitalisaation näkökulmasta. Niin ja kyllähän me ollaan jouduttu menemään tässä nimenomaan, kun on ollut tämmöinen ennennäkemätön tilanne, niin jouduttiin menemään takaisin kynään ja paperiin ja Exceleihin ja se oli niin kuin aika moista härdelliä siinä, kunnes taas ikään kuin opittiin. Se oli meidän niin sanottu uusi normaali, eli pystyttiin siinä niin kuin tilanteessa, kaaostilanteessa sitten kehittymään. Ja nythän meillä on monessa organisaatioissa globaalisti, niin meillähän kaikilla on erittäin hyvä tämmöinen ikään kuin kyky muuttaa tai parempi kyky muuttua ja ikään kuin kehittyä tämmöisissä ennen kokemattomissa tilanteissa. Mulla oli mun kurssilla pitämässä vierailua tämmöinen Moilasen Jarkko, joka tekee paljon tämmöistä datamonetisaatioarvonluontidatan kautta ekosysteemitutkimusta. Hänellä tuli hyviä mielestä esimerkkejä just tästä, että no, osittain ei nyt Jarkko olisi katsoa tämän jakson, että ei ne ollut mun mielipiteitä, mutta niistä johdettuja ajatuksia, että jos ajatellaan muutama vuosi sitten, että oli monesti ongelmallista, että mistä saadaan jotain järkevää dataa kerättyä, onko se jostain sensoreista, muista, mistä sitä kanavoidaan, ja monesti oli ehkä niin kuin ongelmallista, että ne rajapinnat ei ole auki, meistä ei dataa saada, mutta sitten kun niitä rajapintoja ollaan saatu auki, niin nykyään se ongelma on monesti enemmän siinä, että sitä dataa on naurettavan paljon, semmoista enemmän sitä dataa joutumaa, että se mikä ei ole halpaa ylläpitää, säästää jossain, että odotetaan vaan, että se kumuloituu ja siitä on jotain hyötyä. Että tämähän on se pahin skenaario toisaalta, jos ei ole sitä liiketoiminnallista näkökulmaa siihen, miksi me sitä dataa kerrytetään. Eli että siinä just se, ehkä se ongelmallisuus, just, että jos se liiketoiminnan ajattelu ei kohtaa tai ole ennen sitä datan keruuvaihetta, ettei tule sellaista säilötään mieletön määrä kumuloijaan dataa, mutta ei kuitenkaan välttämättä tehdä sitten sen pohjalta mitään. Niin ja tässähän sitten tullaan takaisin siihen, että se tärkein asia on se, että organisaatiossa ymmärretään, mihin me ollaan, mitä me halutaan saavuttaa, mitä me halutaan ikään kuin, mikä se meidän tavoite on tämän kaiken datan keräämisellä, mikä on se ikään kuin visio ja mitä, ketä me niin kuin halutaanko palvella asiakasta paremmin, niin kuin miksi, ja sitten lähdetään ikään kuin taaksepäin katsotaan, että millä tavalla tämä data voi auttaa meitä sitten saavuttamaan sen. No millä tavalla sitten, jos ajatellaan sellaisia aloja, jotka on fyysisesti, konkreettisesti tässä maailmassa, joita ei voi sinne verkkoon ehkä heittää, kuten vaikka logistiikka, niin miten niiden digitalisaatiota voitaisiin edistää? Pitääkö sitä edistää? Millaisia hyötyjä siitä voisi olla? Logistiikkahan on digitalisaation näkökulmasta valtavan mielenkiintoinen tavallaan prosessi. Sulla on eri kokoisia siirrettäviä tavaroita ja ne haluaa pisteestä A pisteeseen B ja sulla on tietyt niin kuin transportaatiokyvykkyydet. Et sehän on niin kuin valtavan mielenkiintoinen sen optimointi ja miten se rakennetaan ja miten varastot toimii ja miten varastot automatisoidaan ja miten ne toimitusketjut optimoidaan. Siellä on niin kuin valtavasti ja valtavia kehitysaskeleita on otettu logistiikan saralla. Mä niin kuin näen, että logistiikassa se on paljon hyödynnettävää. Digitalisaatio osalta se on myös osa-alue, missä me konevuokraamot voitaisiin olla paljon parempia sen logistisen ketjun optimoimisessa. Mutta siinäkin se digikyvykkyys, se koneoppiminen on tukeva elementti, joka auttaa sen työn johtamisessa, koska se työ pitää silti jonkun tehdä. Ja aina sitten kuitenkin tulee näitä yllättäviä tilanteita, kuten joku rahtilaiva, joka on sitten poikittain kanavassa, jossa sitten taas ratkaistaan manuaalisesti niitä ongelmia. Mm.
Mutta siinäkin, jos miettii digitalisaatiota, kun tämä epäonninen rahtilava päätyi poikittain sinne kanavaan, mikäli meillä ei olisi ollut digikyvykkyyksiä, mikäli me ei oltaisi tiedetty reaaliajassa, mitä tavaraa meillä on menossa, missä vaiheessa, minkä tyylistä, jos se olisi ollut paperilla ja kynällä ja olisi alettu sähkeitä lähettelemään tai puheluita, niin todennäköisesti se poikkeama olisi ollut vielä suurempi. Et kyllähän mun näkemyksen mukaan digi antaa myös meille tiettyjä resilienssiä näihin poikkeamiin. Tai koronan keskellä me voidaan säätää meidän malleja tai meillä on se data käytettävissä. Ehkä ei ole semmoisia samanlaisia katvealueita enää niin kuin nettiyhteyksissä, mitä ehkä muutamia vuosia sitten. Ja kyllähän nykyään välillä yllättyy myös niin kuin jossain eri puolilla Eurooppaa, että voi olla, että niin kuin tulee yllättävän lähellä jotain kaupunkien keskustoja ja alueita, missä sulla ei ole enää yhteyttä. Ja sitten alkaa heti miettimään, että mitä vaikutuksia tällä on yritysten liiketoimintaan, jos dataa ei pysty esimerkiksi siirtämään reaaliaikaisesti paikasta toiseen. Se on aina, mikä välillä pääsee unohtumaan, että nämä on kuitenkin aika viime aikoina tulleita mahdollistajia. Nopeat nettiyhteydet ja myös niin kuin nykyään mennään jo 5G:ssä kuitenkin. Joo, ja se on jännää, miten toisaalta siis me puhuttiin tässä aiemmin, että ihmiset niin kuin adoptoi uudet teknologiat eri tahtiin ja näin, mutta tietyt asiat, jotka helpottaa sitä, se että ei tarvitse kulkea kartan kanssa, vaan on kännykkä, niin itse miten sen on ottanut itsestäänselvyytenä. Lähtee siis paikkaan kuin paikkaan ilman, että on hetkeäkään miettiä, että tarviiko sinne ottaa paperikarttaa mukaan. Ja sitten ollaan siellä hetkinen, ei lataudu, minne me nyt on menossa, ei ole osoitetta, ei ole yhtään mitään. Ja sitten taas perusasioiden äärellä. Siitä on hyviä esimerkkejä, että meillä on niin erilaisia käyttäjiä juuri. Semmoista, ketkä on etunojassa ottamassa tämmöisiä käyttöjä, jotka ehkä niin kuin on myös semmoisia, mikä olisi semmoinen suomenkielinen sana, tänne lead user, että se vähän niin kuin näyttää esimerkkiä muille ja muut. Niin kuin alkaa seuraamaan sitä esimerkkiä, sitten pikkuhiljaa alkaa tapahtua jotain isommassa massassa, että hei, että tässä tuleekin toimintatapa. Mutta samalla, että sitten kun ehkä just monesti tulee ongelmalla teknologian parissa sille, että jos me ollaan täysin siinä kiinni, niin joku navigointi esimerkiksi, se huomaa, että pääkopan sisällä tapahtuu hyvin paljon vähemmän prosessointia siitä, että mihin sä liikuit. Että jos sun pitää niin mennä takaisin sama reitti, minkä sä menit navigaattorin avulla, sä ulkomailla esimerkiksi, niin sulla voi olla, että sulla ei ole jäänyt mitään sinne päähän. Eli siinä mielessä mun mielestä työtehtäviä on aina hyvä semmoinen ehkä muistisääntö, että jos on sellainen tehtävä, mistä pitää jäädä selkeätä muistikuvaa, että se ei ole semmoinen pelkästään semmoinen rutiiniomainen juttu, että hoidat tämä, niin silloin ei kannata ehkä aina automatisoidakaan liian pitkälle, että siellä tulee jotain semmoista prosessointia sitten niin kuin pääkopan sisällä, ettei käy sille, että me vaan suoritetaan joku, liikutaan tolleen, mutta sitten jos meillä on vaan se kartta, niin me ei enää pystytäkään sitä pelkän kartan pohjalta sitten navigoimaan. Se on ehkä tasapainoilu teknologian kanssa. Te tuossa mainitsitte, että tosiaan tämä globaali pandemia toi vähän muutosta digitalisaatioon ja että miten prosessit toimii, niin mitkä oli teidän semmoisia lemppariloikkia tähän digitalisaatioon tai muutoksia siihen prosesseihin, jotka tämän niin kuin pandemian aikana tapahtui? Ja nyt ei tarvitse olla mitään erittäin fiksua. Musta olisi kiva vaan kuulla, että semmoisia yllättäviä, että mitkä sitten syntyi tästä tilanteesta. Alalla kuin alalla, okei, tämä etätyöskentelyhän tuli niin kuin tosi niin kuin iso rooli, ja se on ehkä aika oli hyvä, että oikeasti meillä on tarpeeksi niitä erilaisia tuoteperheitä sun muuta ja teknologia, mikä voidaan ottaa käyttöön, mutta kyllä meillä se tuli niin kuin konkreettisesti arjessa, että me oltiin aina mietitty, että mikä se virtuaalitodellisuuden niin kuin hyöty on konkreettisesti. Me nähtiin sitten pandemian myötä, että se monikäyttäjyys, meillä on sama jaettu tila, niin sille ei ole, se pääsee helposti niin kuin unohtumaan, kun me voidaan nähdä naamotusta. Mutta sitten kun yhtäkkiä ei voidakaan nähdä, että meillä on tämä jaettu tila, meillä on eleet, ilmeet, meillä on, jos te voitte käydä samaan aikaan keskustelua, kun me käydään keskustelua, niin me alettiin pitämään palavereita virtuaalitodellisuudessa. Siinä just sopivasti tuli semmoisia applikaatioita Metan puolelta ja pari niin kuin suomalaisiakin toimittajia, jotka tarjoaa tämmöisiä monikäyttäjäympäristöjä, että sulla on ne lasit päässä. Mutta se, että meillä on se jaettu tila, ohjaimet voi laittaa pois, sormet räkkäytyy, meillä on periaatteessa kehonkieli, meillä on kaikki saatavilla, te voitte käydä samaan aikaan keskustelua me. Niin se oli semmoinen todella iso, niin kuin koki, että nyt ollaan jonkun ison äärellä, mikä ei kuitenkaan vielä realisoidu ehkä niin kuin työelämässä tai tutkimuspuolella tietotyössä laajasti, mutta sen tietää, että sillä tulee olemaan tosi iso rooli myös silloin, kun meillä on tämä naamatusten mahdollisuus, koska meidän tiimi
tässä pari viikkoa sitten pyyti, että kun me alettiin näkemään tässä, pääsi takaisin toimistolle, pystyttiin näkemään ideoimaan, mutta ne, että hei, kun me ideoidaan, niin pidetään aina silloin tällöin VR:ssä. Eli tuli toive, että pidetään, koska se on erilainen, vähän pelillistetty tapa, mikä aktivoi vähän erilailla luovuutta. Niin se oli mun mielestä semmoinen, että se ei ole vaan niin kuin tommoinen vaihtoehto, mutta se voi olla myös uudenlainen tapa. Ja se oli yksi semmoinen konkreettinen esimerkki. Kyllä. Kyllä. Me nähtiin siinä, kun se pandemiavaihe alkoi, että me nähtiin aika niin kuin radikaali lisä tuossa meidän sovelluksissa, jota me kohdistaa meidän, tai kohdistetaan rakennettu asiakkaiden käyttöön. Nähtiin siinä aika korkea nousu, ja sitten me nähtiin aika korkea nousu noissa virtuaalipalveluissa, Teamsin käytössä, hyvin klassinen työkalu. Mutta nyt mitä me ollaan nähty, kun ihmiset on palannut takaisin, niin me ollaan koettu, että ihmiset on osittain palannut myös tavallaan siihen vanhaan toimintamalliin. Että käydään enemmän ja soitetaan enemmän ja myös tavataan enemmän niin kuin kasvotusten. Et se on niin kuin, itsellä on ollut jopa, en tiedä yllätys, mutta kuitenkin, että totta kai me nähdään siitä, että se on niin kuin edelleen korkeammalla käytöllä, mutta ei se, niin kuin meidän näkökulmasta ei se vallankumous ole ollut. Et se kiihytti, mentiin vähän kovempaa ja nyt se on tullut vähän enemmän sitten taas niin kuin alaspäin. Mut et me, mun kokemuksen mukaan, meidän datan mukaan me ollaan palattu lähemmäs sitä baseline, mikä se oli ennen koronaa, kuin mitä se oli siellä niin kuin tavallaan huipussaan. Mä oon nähnyt IPAFin puolella, siis IPAF nostin turvallisuuskoulutuksia, ja siinähän oltiin jo vuosia sitten tuotu tämmöinen etäkoulutusmahdollisuus, että tehdään osa teoriaa, osa tehdään koneella, ja sitten vasta sitten se käytännön testi tehdään sitten koneella, tai siis nostimella, niin se tietysti lisääntyi todella paljon ja saatiin sitä vietyä läpi paljon paremmin pandemian myötä, mikä on itsestäänselvyys, mutta se vauhditti sitä ja oli jo niin kuin, oltiin jo semmoisella matkalla, joten se oli hyvä aika. Se on mielestäni semmoinen hauska niin kuin ristiriita, että silloin kun oli pakko, niin se oli erittäin hyödyllinen, ja sitten jos halutaan digitalisaatiota lisää, niin onko se kuitenkaan sitten, niin kuin, tarvitaan myös tätä ihmiskohtaamista mun näkökulmasta, mä olin jopa vähän ehkä kateellinen opiskelijoille, jotka sai kaikki luennot kotiin, kun silloin olisi ollut mulle ihan hirveän, kun mä opiskelin, että mulle olisi ollut hirveän kätevää se, että mä olisin voinut kotona katsoa sitten jälkikäteen ne, mutta nyt tietysti on taas palattu siihen, että ei ihan kaikkea samalla tavalla nauhoiteta, että voidaanko tehdä turhaa työtä sillä, että yritetään saada sitä digitalisaatioa, vai onko se niin pieni tavallaan panostus, että se kannattaa pitää siinä nimenomaan vaihtoehtona? Nämä vähän tilannekohtaisia asioitakin sille, että tätähän ei voita mikään, että me ollaan samassa tilassa, koska edelleenkään ei etätyöskentelytavat tai se VR, ei se vielä ole siinä pisteessä, että se tämmöisen uuden tiedon luomissa vaikka, että käydään keskustelua ideoijaan, niin sen takiahan monet asiantuntijat joutuu vielä edelleenkin matkustaa ulkomaille, koska sille ei ole juurikaan korvaajaa. Mutta jos siitä poistetaan siitä yhtälöstä sitten se mahdollisuus vaikka niihin Zoom-palavereihin, niin kyllä me ollaan sitten aika kaukana siitä, että pystyisi järkevästi tekemään työtä. No, kun sitten, kuten tässäkin tuli ilmi, niin ihmiset tykkää niistä analogisista kynästä ja paperista kuitenkin, niin miksi? Mikä siinä on, että se on niin kiva tuhertaa sille paperille, kun meillä olisi vaihtoehto kirjoittaa se johonkin ylös ja jakaa meidän muistiinpanot vaikka kaikille? Et mikä siinä on siinä analogisessa viehättää? Ja sitten ehkä jatkona siinä, että niin kuin millä niitä saataisiin korvattua niillä uusilla teknologioilla, sillä digitaalisuudella, jos se olisi tehokkaampaa? Et mitkä ne olisi ne tekijät, jotka sais ne ihmiset siellä takana hyppäämään siihen digitalisaation kyytiin sieltä kynästä ja paperista? Kyllä se on osa sitä ihmisyyttä, että piirretään ja ikään kuin se silmä-sormi-koordinaatiohan on yksi semmoinen hyvin varhain opittu kyky lapsella. Kyllähän ehkä se hyötyhän siitä, että se tehdään digitaalisesti, on se, että me saadaan jäsenneltyä ja me löydetään ne muistiinpanot myöhemmin. Ja semmoisia laitteitahan on jo, että sä piirrät ja sitten sä tallennat sen pilveen, eli voit jakaa. Eli molemmat on niin kuin, mä tykkään paljon siitä, että pystyy käsin kirjoittamaan tarvittaessa. Mutta että mä löydän sen jälkeenpäin, koska kyllä mulla on noita vihkoja tuossa rivissä kotona ja emme niitä koskaan katso, mutta siellä varmaan on hyvin paljon erittäin mielenkiintoisia muistiinpanoja vuosien saatossa.
jos sä kysyt 10 vaikka työntekijältä, että tekisikö ne mieluummin kaikki muistiinpanot digitaalisesti vai käsi, niin kyllä siinä tulee hajontaa. Mä itse olen tykännyt tehdä tosi paljon tietokoneella, mutta kyllähän sen niin kuin huomaa, että kun sä justiin käsiin piirrät, niin sä sisäistät, että se aktivoi vähän eri lailla sun aivoja. Ja sen takiahan nyt esimerkiksi VR:ssähän paljon tullut sitä, että kun sä teet muistiinpanoa, niin sä se ohjaamme monesti niin kuin käännät kynäksi ja teet. Sä teet periaatteessa ne muistiinpanot hyvin niin kuin silleen samalla kuin kynällä ja paperilla, mikä taas kokee, että hei, tässä tämä jollain lailla ehkä sellaista luovaa ajatteluakin niin kuin, ja oppimista tukee toisella lailla. Mutta ehkä tuo se vähän semmoista autonomista ajattelua, että se kenelle tietyt toimintatavat on parempia, niin mun mielestä se kyllä pitäisi aina teknologian kanssa pitää se, että jonkinnäköistä valinnanvapautta, vaikka jotkut tehtävät onkin enemmän digitalisoituneita, mutta sille, että olisi vähän sitä työkalupakkia, että nämä on ne mun keinot, mitkä mulle sopii. Mm. Ja sitten kun Karin sanoit, että se on ihmisläheistä, ja näinhän se on, että mä koen, että mikä se on se työkalu, miten siitä saadaan paremmin käyttöön, on se, että siinä on se tarina taustalla. Et se ei ole hirveän hyvä tarina, sanotaan, että tässä on applikaatio, käytä sitä, piste. Se ei välttämättä resonoi hirveän hyvin, ei asiakaskunnassa eikä sitten henkilöstöllä, vaan siellä pitää olla se joku suurempi tarina taustalla. Miten tämä auttaa sinua? Okei, no se nyt sattuu olemaan, että se on appi tai se on digitalisoitu, mutta tämä auttaa sua tekemään sun asian X paremmin. Tämä vie turhan prosessin Y pois. Palautustarkistus, mun lempiaihe. Se, että kone on tehty, palautettu säännönmukaisesti sähköisen työkaluun, vaikka se lähtee Tampereen toimipisteeltä ja palautuu Hämeenlinnaan, niin meidän ei tarvitse soittaa, että hei, missä kunnossa tämä kone oli, vaan me nähdään suoraan palautustilanteessa, missä kunnossa se oli. Mutta se on osa tarinaa, että miten tämä auttaa minua selviytymään tai suorittamaan mun päivittäiset työtehtävät paremmin. Ja jokainen varmaan meistä on kohdannut sovelluksen, joka ei ole toiminut optimisti, tai sovelluksen, joka on hidastanut omaa työtä. Ja se sitten taas aina vahvistaa sitä negaatiota, että taas nämä digihommat tuli. Mä en osaa tai mä en pysty. Ja valitettavasti kun tämmöisiä kokemuksia on taustalla, niin sitten se alkaa ehkä helposti sit ottaa sen oletuksen siihen uuteen, että taas tämä on hidas, taas tämä on rikki. Mutta mä näen, että niin kauan kun me pystytään tuottamaan niitä onnistumisen kokemuksia ja saadaan se ihminen siihen mukaan, että okei, tämähän onkin mua varten, tämä auttaa mua ja sieltä tulee onnistumisen kokemuksia, niin se orgaanisesti kasvattaa sitä käyttömäärää tai sitä positiivista suhtautumista teknologiaa kohtaan. Parhaimmillaanhan se henkilö tai ihminen kokee, että tämä järjestelmä ymmärtää minua. ja niin kun, että se tekee just niin kuin mä haluan, että se on niin kun saumaton se kokemus. Kyllä, ja siinä mun mielestä on iso on se vallan tunne tai vallattomuuden tunne, että miten sä kohtaat sen. Onko se, että minä johdan tätä työtä, tämä on minun työkalu, vai onko silleen, että nyt toi digiylijumala sanoi, että mun pitää tehdä tämä asia. Minkälainen se kokemus siinä on ja miten se tukee sitä työtä, koska päivän päätteeksi se määrä variaatioita, mitä meilläkin tapahtuu meidän päivittäisessä tekemisessä, meidän digiprosessit ei ikinä taivu siihen. Me ei ikinä voida rakentaa semmoista absoluuttista konevuokraamisen digiprosessi, joka vastaa joka ikiseen poikkeamaan, vaan meidän pitää pystyä rakentamaan se narratiivi niin, että se tukee sitä isoa tekemistä, mutta silti antaa sille yksilölle sen vallan ja sen vastuun sanoa, että nyt arvon applikaatio, tämä ei mene näin, vaan se menee näin ja minä teen näin. Mutta sitten se on, että miten me pidetään huoli, että se yksilö ei lamaannu, että tuossa on tuo yes no box, se ei sovi tähän. Saanko antaa tutkimuksellista tukea tälle sun argumentille? Mielelläni, tämä on tähän myös ollut mutupohjalla. me ollaan tehty muutama eri tutkimus justiin eri toimialojen kanssa. Osa on enemmän kyselypohjasta, osa on laadullista ja näin, mutta se perusperiaate on sen, että silloin jos niin kun työntekijällä on se just se tunne, että mä vien tätä teknologiaa eikä toisinpäin, eli että sä saat käyttää sitä niin kun hyvin niin kun omilla tavoin sä, ja samoin, että sulla on se kokemus, että sulla on aika hyvät käyttötaidot, että jos joku menee pieleen, niin sä löydät muita tapoja tehdä asioita. Ja yhdistettynä siihen, että jos sulla on aika semmoinen niin kun positiivinen näkökulma haastalliseen tämmöisiin tilanteisiin, että jos tulee haastallinen tilanne, niin sä et turhaudu vaan sä enemmän vaan, että hei, kyllä mä tämän hoidan. Niin nämä kaksi periaatteessa tämmöistä kompetenssia niin kuin pitää semmoisen työmotivaation ja samalla semmoisen estää, että tämmöiset ongelmatilanteet teknologian kanssa veisi työn tehosta niin kuin mitään pois. Eli että ne on semmoiset kaksi tosi yleistä
tämmöistä taitoa, että jos pystyy työntekijössä valjastamaan semmoista justiin tämmöistä, että mä osaan tämän ja mä osaan, mulla on vaihtoehtoisia keinoja myös hoitaa tämä, jos tässä tapahtuu jotain ongelmaa ja että tämä on ihan hyvä juttu, niin hyviä asioita tapahtuu. Ja siitä on vähän niin kuin erilaisia tutkimuksia eri näkökulmista, katsottu vaikka esimerkiksi jatkuvia keskeytyksiä, mitä nyt varmaan kuka tahansa, kuka työskentelee teknologian kanssa huomaa, että niitä tulee tosi paljon, mitkä vie sun huomioon siitä sun päätehtävästä, tulee paljon viestejä sun muita, että on vaikea keskittyä, niin henkilöllä on nämä niin kuin tämmöiset tietyt taidot hyvällä tasolla ja ehkä niin kuin asennoituminen siihen teknologiaan. Niin. Mutta eikö toi ole niin kuin tilanteessa kuin tilanteessa tavallaan totta, että henkilö, joka tuntee, että hän on jonkun asian päällä niin, ja on semmoinen ikään kuin positiivisuus eikä lamaannu, niin pärjää yleensä missä vaan, siis siivous, ruoanlaitto, kaikki jutut. Kyllä joo. Ja se just ehkä semmoisia tärkeitä, mitkä sitten tämmöisiä niin kuin isoja IT-projekteja, missä otetaan joku järjestelmäkäyttö, on se joku toiminnanohjausjärjestelmä tai joku etäyhteystyökalu, niin sillä pystytään estämään myös semmoista vastarintaa, jos henkilö, kun, niin kuin henkilöstölle pystyy saamaan sen, että ne tilaa vähän myös sanavaltaa, että miten me tätä teknologiaa käytetään ja että ne myös saattaa jopa nauttia siitä, niin silloin paljon vähemmän toki havaitaan myös semmoista vastarintaa. Mutta se melkein mitä isompi se muutos, sitä todennäköisemmin tulee niitähän semmoista vähän niin kuin pelkoja, mitä kaikkea tähän liittyy. Silloin nämä korostuu, että tuommoisia tiettyjä juttuja on vaan jotenkin kanavoita. Eli kun se kehitys tapahtuu ikään kuin pikkuhiljaa, niin se sitä ei edes huomaa välttämättä, vaan se ikään kuin menee luontevasti, pystyy kehittämään niitä omia tapoja tehdä. Kyllä, ja siinä kun se on pienissä vaiheissa, niin silloin se henkilöstölle myös tulee fiilis, että mä saan vaikuttaa tähän. Nyt tuli näin paljon asioita, okei, nyt me rakentaa uusi. Miten me osallistutaan se tavallaan organisaatioon, miltä se seuraava vaihe näyttää, miltä seuraava vaihe näyttää, kun et sulle tulee 100 vaihetta, että kannetaan, että pidä hauskaa. Joo. Sen sijaan, että nyt on 5 vaihetta, sitten on 7 vaihetta, niin sehän tavallaan muuttaa, koska silloin se on enemmän vaiheita, niin siinä on enemmän tilaa keskustelua, ja siinä on enemmän tilaa, että okei, hei, miten tämä pitää viedä eteenpäin. Totta kai se näyttää hienolta tehdä kaikki saada valmiiksi välittömästi, mutta siinä varmaan organisaatio, henkilöstö voi ja asiakkaat voi tuntea, että okei, nyt tämä saneltiin me, nyt tässä on tämmöinen musta laatikko, joka muuttaa kaiken. Mm. Ja jos ajattelee sitten, mitkä se on se hirveän isoja muutoksia, niin paljonhan viime vuosina esimerkiksi niin kuin rakennussuunnittelua viety virtuaalitodellisuuteen ja mieti, jos yhtäkkiä niin kuin sulle annetaan, että sun pitää alkaa tekemään tällä tavalla, että sun saat kollegoiden kanssa siellä VR:ssä. Näette toki mielellään tälleen niin kuin reaalikoossa asioita, mutta silleen, että se muuttaa täysin sen, miten sä oot siihen aikaisempaan verrattuna. Ja varsinkin, jos on vielä semmoisessa aika pilotointivaiheessa, missä ei ihan täysin olla niin kuin optimoitu sitä ympäristöä ja se ei välttämättä ole vielä ihan hiottu prosessi, niin ymmärtää, miksi siellä on niin paljon ollut epäonnistumisia. Varmaan Raksa-alalla varmaan enemmän kuin monessa muussa, koska te niin kuin olette 3D-objektien ympärillä, että jossain tietotyössä meillä on enemmän jotain liiketoiminnallista ongelmaa, eikä niinkään, että me rakennetaan jotain, mikä meidän pitää hahmottaa kaikkien samalla tavalla. No kumpi olisi rakentamisessa tällä hetkellä tärkeämpää? Se, että otettaisiin käyttöön jo sitä, mitä on, vai että keksittäisiin jotakin uutta? Jo sitä, mitä on. Niin kuin ei teknologiaa, ei ole siis tästä. Niin kuin tavallaan just tätä digitaalisuutta, mitä on niin kuin saada sinne niin kuin paremmin. Joo. Meillähän on valtavasti teknologiaa. Kaikki on olemassa. Kaikki on olemassa. Mitä tarvitaan nyt. Juuri näin. Nyt sen vaan jonkun pitää ottaa käyttöön. Ehkä se just, että on niitä hyviä esimerkkejä sitten maailmalta. Mun mielestä nyt on viime aikoina tullut aika hyviä just tämmöisiä niin kuin just auton rakentamisen parissa Kiat, Fordit ja McLaren ja sun muilla, missä tapahtuu niin kuin justiin tämmöistä suunnittelutyötä esimerkiksi VR:ssä. Tai sitten vaikka tämmöinen Walmart, montako, oliko niille miljoona työntekijää kouluttanut semmoiseen tiettyyn tehtävään niin kuin VR:n kautta. Ihan, että sä pystyt hoitamaan sen perustehtävän ja että sä teet vähemmän todennäköisesti virheitä siinä työssäsi ja opit paremmin niin kuin tekemällä. Niin nämä on mun mielestä aika hyviä tämmöisiä esimerkkejä, että jos on benchmarkki, niin sen jälkeen on paljon helpompi myös sitten tämmöinen valuuttaa sitten laajemmin toimialalle kuin toimialalle. Nyt me ollaan käyty hienosti hyvin laajasti läpi tätä, niin otetaan tämmöinen vielä tämmöinen yhteenvetokierros tähän loppuun, että mikä olisi teistä niitä tärkeimpiä pointteja, mitä ehkä vahviten jäi mieleen tai haluaisitte vahvitin vielä korostaa näin lopuksi. Kuka haluaa aloittaa?
Jos ei vapaaehtoisia, niin aloitetaan sieltä. Mä taas palaan siihen ihmiseen, että et ihmisestä lähdetään, mutta toki mä allekirjoitan kyllä sen, että niitä impulsseja pitää tulla, että ihminen ymmärtää, tai että tavallaan, että niitä uusia teknologioita ikään kuin tuodaan kuitenkin ihmisen lähelle, mutta sen täytyy lähteä kuitenkin, että se teknologia saadaan käyttöön oikeasti, niin kyllä se täytyy lähteä siitä, mitä se henkilö pitää saavuttaa siinä omassa työssään, ja sitten se teknologia auttaa saavuttamaan se tehokkaammin tai virheettömämmin tai laadukkaammin tai mitä se tarve onkaan. Kyllä mä oon ihan samoilla linjoilla, että teknologia on huono isäntä, mutta hyvä renki. Ja se, että se on teknologia, se on digitalisaatio, miksi ikinä sitä haluaakaan kutsua sovellus, niin päivän päätteeksihän se on toiminnan parantamista, se on toiminnan tehokkaammaksi tekemistä, se on asiakaskokemuksen parantamista. Ja sen pitää olla valtavan lähtöinen siitä ihmistä itsestään, koska me voidaan tehdä vaikka 60 000 renta easy-sovellusta, mutta yksikään niistä sovelluksista ei vuokraa sitä konetta, ne ei puhista sitä konetta, ne ei osta sitä konetta, vaan se on nimenomaan tuki sille meidän ydinliiketoiminnalle, joka auttaa meitä toimimaan paremmin meidän omalle henkilöstöä kohtaan ja sitten meidän asiakkaille. Mä komppaan siinä. Tylsästi komppaan näitä kanssa. Että se ihmiskeskeisyys siinä, eli että mitä sillä teknologialla haetaan, ja kyllähän se käyttöönotto, se joko kaatuu tai se onnistuu siinä, että ihmiset ottaa sen teknologian käyttöön ja omakseen, ja myös muovaa niitä toimintatapoja. Sehän on yleensä aika tyypillistä myös, että se, miten sitä alun perin ajateltu teknologia hyödyntävän, niin käytössä se lähtee johonkin eri suuntaan, vaikka jotkut tekstiviestit tai muu, että ei ajateltu, että se muovaa, niin kuin, miten ihmiset kommunikoi. Mutta kyllä se sitä ihmisestä on kiinni. Kyllä. Kiitos tästä keskustelusta. Heräsikö ajatuksia? Tuliko kysymyksiä? Kirjoita viestisi tuohon videon kommenttikenttään, niin Rentan asiantuntijat vastaavat niihin. Rentaa.